No niin, vihdoin luomuksemme on valmis. Se on häkellyttävä. Loistava. Ihastuttava. Majesteettinen. Kaunis. Lumoava. Uskomaton. Ihmeellinen. Taivaallinen. Meidän nimet puuttuu. Ups. Nyt se on täydellinen. Tämä väitys oli kyllä mainio idea. Niinpä, siksi minä sen keksinkin. Minähän sen keksin. Minäpäs. Minulla on sitä paitsi salainen yllätys. Mikä? Näet sitten, Hermifrosti. Ei minä ole mikään jääpeikko. No siltä ainakin näytän. Älä tule minun eteeni. Mitäs liikut niin hitaasti? Hän on huonoa maastoa. Väität olevasti voro, mutta et osaa liikkua metsissä. Porostelen kylissä, en metsissä. Sinähän olit täysi luuseri. Sentään minä en pukeudu halpaan noidahattuun ja rumaan viittaan. Hei, nämä ovat luvattuja vaatekappaleita. Minun nauhani ja viittani ovat leveliä 45, melkein maksimia. Minun viitassani on Gorkolin loitsuakaista ja vastustajiani hyökkäämässä hirviöihin tulispelleillä. Mistä sinä sait vaatteesi? Löysin ne Jagrahamin luolista. Niin nössöltä alueelta. Et edes taida olla tasoa 84. Uskallatko kyseenalaistaa Avenixus Eppistä? Uskallan kyseenalaistaa keitä vaan, paitsi Velho Alvaria. Velho Alvaria, sitä dementoitunutta vanhaa ukkoa. Mitä? Tästä puhutaan vielä. Väitykseen. Missä helvetissä ne on? Kello on kohta 12 eikä niitä kumpaakaan näy vieläkään. Ehkä ne jänisti, dorkia kun on. Voisiko sitä lähteä himaan? Meillä on vielä takoikin jäljellä. Mä en kyllä syö niitä vittuakaan enempää, meinaa mulla on masu ihan sekaisin. Se piti olla siistimpi. Ai niin. Valmistautukaa tuonne! Saanks mä antaa ekan iskun? No mennään. Anna tulla. Mitä vittua? Minä vien ton nörkin mukanani. Onnea taisteluun! Toivottavasti näemme vielä. Pakene! Pelasta itsesi, toveri! Hemmetin dorkalord! Saatana! Mitä vittu? Saatte tulla nahoistanne, senkin örkkinirkit! Voi ei! Ne takot alkaa painaa mahas! Alex, hoida tää loppuun! Sastiket, imähdä manansa! Mitä helvettiä sä luulet tekevässä? Luuletko, että noi kortit oikeesti vaikuttaa jotenkin? Ai! En luule, vaan tiedän. Ei jumalauta, kaikki pitää tehdä itse. Ei 4 äijää pysty 2 luuseria kurmuttaa. Tää on nyt ohi, Timo. Sinä! Minä muistan sinut! Pyhäkoulusta! Ninni! Samat sanat. Sä ärsytit mua joka päivä ja sait muut lapset vihaamaan mua niiden vitun korttien takia. Mä tuun muistaa sen ikuisesti ja nyt sä saat elämässä pahimman selkäsaunan. Mutta minä luulen, että olimme ystäviä.
Ystävyys ei ole sitä, että pakottaa toisen pelaamaan maailman surkeita korttipeliä ja ei puhu mistään muusta. Mitä sinä juuri sanoit? Tämä loppuu nyt tähän. Oli hauska nähdä pitkästä aikaa. Oi Velho-Alvar! Yhdistä korttieni energiaa ja anna niiden ampua Xanaforin säden viholliseni ruumiin lävitse! Mikä amatööri? Hetkonen. Minä tein sen! Minä tein sen! Minä tein sen! Minä tein sen! Kiitos Velho-Alvar! Oi, anteeksi kamalasti. Ei mitään. Oliko sekin lenkillä? Joo, kyllä. No, mennäänkö loppumatkaan yhdessä? Kyllä, se kuulostaa mukavalta. No niin. Tää saattaa tulla aika yllättäen, mutta sä oot aika söpö. Kiitos samoin. Niin, mikä sun nimi olikaan? Timo Tamminen. No, sehän on kiva nimi.